Hyvää huomenta. Huhhuh. Mä oon ihan siis niinku nukkuneen rukouksen näköinen, mutta ihan sama. En mä muutenkaan meinannut meikata näille videoille, joten mennään näille. Tervetuloa uuden videon pariin. Hyvin nukuttu yö. Mä luulin, että mä heräisin jatkuvasti johonkin ukkoseen ja pääsisin kuvaamaan teille salamoita. Ja ei. Vähän sato vettä. Oli muutama sellainen niin kuin kovempi vesisade, mutta ei mitään muuta. Ja sit mä yritin silleen normaalisti herään aamuisin 6, joten heräsin tänäänkin aamulla vähän ennen 6. Ja sit mä päätin vaan, että mä käyn takaisin nukkumaan, koska on loma. Ja mä nukuin 10. Uhuh. Nyt me ollaan Sepin kanssa aamulenkillä. Ja sit olisi aamupala-aika. Sepi on käynyt jo vessassa. Ja sit olisi mun vuoro, koska täällähän on siis myös käytännöllisesti huussi. Mikä on aivan erittäin ihana asia. Mä yritin löytää Sepille kiinnityspaikkaa, mutta onneksi täällä on niin iso huussi, että Sepi mahtui tänne mun kanssa. Hyvä. Sepi, istu siihen. Istu siihen. Odottaa. Mut vaikka ukkosta ja vesisadetta ei tullut, niin kyllä tää keli on melko tuulinen edelleen. Eli onneksi olemme tuossa lahukassa suojassa. Sepi ei kiinnosta, kunhan hän pääsee aamulenkille ja sit saa aamupalaa, niin kaikki on hyvin. Nyt katsotaan mitä tästä tulee, koska mä haluan näyttää teille tän tykin. Mutta tossa tykin päällä oli lokinpesä. Joten se voi olla, että meidät häädetään täältä kohta. Ja vauhilla. Onneksi mulla on hurja suojelukoja. Se varmasti ei auta mua asiassa. Aivan. Mä oon kyllä näyttänyt tän mun siinä edellisessäkin videossa, mutta katsotaan tykkiä uudestaan, koska nyt mulla on varmaan tuplasta seuraajia. Mutta täällä on valtaisa tykki. Eli tossa on näille intoilijoille merkki ja malli. Ja tossa on lokinpesä. Jos meillä kohta tulee lähtö, niin se johtuu siitä. Se pitää nyt. Mutta raskas rannikkotykki. Ja voi vaan kuvitella, kuinka vaikeeta tällaisella on tähtäillä. Sepi, oletko sä ammus? Oletko sä ammus? Niin, kuinka vaikeeta tämmöisellä on tähtäillä mitään. Oho, täällä on ammuksiakin. Ruvetaanko sotimaan? Me ollaan naurettu tässä, että me ollaan droonivahdissa, niin näilläks meidän pitäisi sitten tähdätä tohon droneen, jos sellainen tuolla taivaalla menee. Että voi olla, että meidän taidoilla jää osumatta. Mut kokeillaan. Kokeillaan. Hyvä, sit mennään. Niin, että pientä aaltoa tulee tänne sisälle. Näkee hyvin noissa poijuissa. Tai en tiedä näkeekö kameralla, mutta noi poijut nappaa niinku hirveän aallon aina joka kerta. Mut meillä on tuolla aika hyvät paikat. Tää kaveri veneessä heiluttaa, mutta meidän on ihan paikallaan tuolla nurkassa. Tää oli ihan hyvä valinta. No putoa sinä nyt sieltä laiturilta vielä. Ei kun kato kivaa linnunkakkaa. Yöksepi. Ole hyvä. Sepillä on aamupala siinä. Ja mun aamupala tee ja puuravesi keittyy. Pikkuhiljaa täällä. Nyt aletaan olla vähän vähemmän väsyneen näköisiä. Ja ehkä, en tiedä, sanokaa työ. Mutta nyt olisi aamupala aika. Mä oon ottanut vaan sämpylöitä, juustoa ja sit mä en jaksanut raahata voita. Joten mä otin vaan maksamakkaraa. Maksamakkarahan toimii voista, eiks niin? Ja sit mä keittelen trangialla pikkasen vettä, niin saan puuroa. Tää on tällainen kunnon reissueväs. Et sit kun lähdetään reissaamaan, niin sit mä niinku reissaan. Ja vanhana partiolaisena niin toi trangia vaan on ystävä. Se on rakas. Mä kattelin, että mitenhän mä pääsen tätä kallioreunaa, mutta sitten mä totesin, että jos mä otan sen videolle, niin mun uiminen on ees, tiedätkö, siitä on jotain hyötyä. Tää on vähän pelottavaa ja liukasta.
Nyt siellä odottaa Sepi. Siellä odottaa Sepi. Hello. Minulle kerrottiin, että sinä olet kuulemma tehnyt löydön. Tai olet auttanut löydön tekemisessä. Mennäänkö katsomaan, mitä sä löysit? Täällä on siis, meille löytyi ihan herkkuja. Niitä on nähtävästi aika hyvä määrä. Joten tänään sitten kokkaillaan ruokavaliomuutos. Sitten mä pahoittelen tätä tuulta, mutta täällä on vähän keliä. Aika hyvä tuuli on kyllä. Se voi olla, että me ei saada tänäänkään tänne ketään seuraa, että kukaan ei uhmaa tätä keliä ja lähde tänne ulos. Mutta se ei haittaa meitä. Me löydettiin herkkuja ja nautitaan täällä meri-ilmastosta. Vai mitä Sepi? Sepi, tule tänne! Jee! Hello pieni! Olet tosi hieno. Olet... Oi, ei hätä. Tää vaan siinä. Olet tosi söpö. Voi miten hieno. Hän tuli lämmittelemään. Nyt me jätetään hänet rauhaan, että hän saa lämmitellä rauhassa. Hei hei! Täällä on tällainen kunnon louhos, missä on siis ihan valtavan hienot sammaleet tuolla. Ja sitten selkeästi joku on käynyt täällä vähän polttamassa notskia, kun tuolla on joku vanha nuotio tai polttopuupino. Tuolla syvällä louhoksessa. Sitten mä tulin tänne ihan ulos. Hieno kallio täällä. Ja kattelin tonne suuntaan. Oota, näkyykö tässä mulla mitään? Niin siellähän siintää jo Venäjän puoli. Elikkä ollaan aika lähellä rajaa täällä kuitenkin. Maisemat on kyllä hienot. Varsinkin täällä suunnassa, kun täältä löytyy Sepi. Oho, hieno hyppy. Mitäs Sepi? Onko ollut kiva päivä tähän mennessä? Sepi on tuolla kiertänyt koko saaren ja ollut hyvin innokkaana mukana menossa. Jos nyt vaikka sais pienet päikkärit, niin se voisi tehdä sulle ihan hyvää. Meidän sienisaalis on täällä. Näitä tuli yllättävän paljon. Joten tänään herkutellaan kantarelleillä. Nam nam. Alkaa tulee nälkä, sanotaan vaan näin. Ja meillä on koira vahtimassa täällä, että varmasti kaikki ruuat pysyy tallessa. Et jos putoaa, niin Sepi hoitaa. Niille, keille tuli nälkä, niin sori. Mut tää on aika hyvää. Sitten tultiin vähän iltalenkki tää ehkä enemmänkin on tutkimaan tänne tätä Rajavartioston valvontatorni. Ja sinne ei nyt ehkä uskalla murtautua kiipeämään, se oli vitsi. Mutta täällä on vanhoja jotain tällaisia kunnon kiviröykkiöitä. En tiedä, onko näissä sit ollut pyssyjä vai onko näissä ollut jotain vartiojuttuja sit pystyssä, mutta hauskaa, että nämä vanhat rakennelmat on edelleen jollain tavalla pystyssä. Ja jätetty tänne tutkittaviksi. Ihan hienon näköistä maisemaa kyllä. Vähän kun olisi vähemmän puita, niin näkisi pitemmälle täältä. Ja sitten näistä vanhoista rakennelmista puheen ollen,
Niin täällä on vanhoja näitä tykkisuojia ja sitten on tällaiset kivat pikkurenkaat. Että nämä on aika valtavat. Ja sitten tuolla on itse tykki. Ja heti mä kusetin teitä. Ei tää ollut mikään tykki. Se on kanuuna. Tällähän tää on. Ei tässä enää säädöt oikein toimi. Että joutuu vähän entraamaan, jos tässä tulisi tilanteita. Mutta täältä tää edelleen löytyy. Viimeksi kun me oltiin täällä, me löydettiin geokätkö täältä jostain täältä tykin ympäristöstä. Mutta pakko kyllä sanoa, että en muista enää ollenkaan, että missähän se täällä oli. Sepi on etsimässä. Löytää vain heinää. Nam nam. Me ollaan täällä yritetty saada tätä jotenkin liikkumaan, mutta kyllä tää taitaa olla niin jumiruostunut, että täällä niinku ei hirveän moni asia liiku. Vähän tää tulee täältä ulos. Tän pitäisi ehkä pyöriä, että se liikuttaisi mikä liikuttaisi tätä sitten ylös alas, mutta se voi olla, että meillä ei hirveän montaa liikkuvaa osaa täällä oo. Paitsi ehkä tää. Mä löysin luukun, missä on ketju ja koukku ja ampiaispesä. Siinä on meidän löydöt. Mutta onhan tää nyt hieno. Toivottavasti se on. Sitten saadaan kunnostettua, jos sitä ikinä tarvitsee. Tuskin tarvii. Videolla näkyy aika huonosti, mutta alkaa ilta tulee ja aurinko laskee. Tälleen te saatte vähän tätä väriskaalaa, mutta pahoittelut, se on paljon hienompi livenä. On ollut kyllä kiva päivä. Siis täällä on ollut taas, no ei ketään muita, koska keli on tämä. Niin on kyllä ollut kiva. Me ollaan kierretty melkein koko saari läpi, ihmetelty asioita. Sepi on aivan poikki, koska se ei ole nukkunut yksi päikkäreitä tänään. Niin raukka. Mutta nyt se nukkuu siellä sängyssä yllättäen tyynyllä. Elämä on hyvin. Ja ensimmäinen, kuka tulee sanoa, että mun koira on hemmoteltu, niin mä myönnän sille, että niin on. Se on niin söpö, että se ansaitsee sen. Vähän ollaan mietitty, että josko tässä keksisi jotain ilta-aktiviteettia vielä. Lähtisikö vaikka jonnekin tekemään vähän ruokaa, ettei jäisikään tähän niinku ihan omalle normipaikalle. Tähän mennessä on ollut tosi kiva päivä. Eiköhän se jatku sellaisena. Kello on siis 10. Ehkä about, joo. Että päivä tai yö, miten se nyt haluaa laskea. Mut kuten mä sanoin, että tää koira on aivan väsy. Niin, koira on aivan väsy. Se vaan kuorsaa. Ihanaa. No niin, meillä tuli vielä tällainen pieni iltareissu. Tultiin tänne näkötorniin ihmettelemään, koska täältähän näkyy suoraan tuonne Venäjän puolelle ja heidän liekki siellä. Niin tultiin katsomaan, että jos tulee jotain hienoja drooni-iskuja, niin nähdään ne sitten täältä. No ei. Mukava ilta, tultiin viettämään sitä tänne hyville näköaloille. Ja tietenkin Sepi mukana, koska Seppiä ei enää pelota korkeat paikat. Se pelkäs portaita silloin, kun se meille tuli, mutta nyt se vetää nämä portaat, mitkä näyttää niin kuin tältä. Niin se menee ne ihan itsenäisesti, hyvin rohkeasti. Joten hyvä Seppi ja kiitos joku näistä maisemista, koska on muuten aika hienoa. Meillä on tällainen iltapala, eli suklaabanaaneja. Erittäin toimiva. 5/5 suosittelee ja Sepi kuolaa tähän ylös. Nam nam. Ikävä kuvata näin salamapäällä, mutta nyt on iltapalat syöty
iltateen aika. Maisemat on aika huikeet. Täältä katsellaan Venäjälle saakka. Vahditaan ilmatilaa. Kohta lähdetään nukkumaan ja huomenna on uusi päivä. Sitten on lähdön hetki. Kiitos Ulkotammio. Sepiä suututtaa. Me ollaan oltu täällä nyt 2 yötä ja on ollut erittäin kivaa. Me suunnataan tästä sitten eteenpäin. Ja on ollut erittäin mukavaa. Toivottavasti täällä ulkomerellä on erittäin kaunista. Ainakin keli vaikuttaa siltä, että kotimatkasta tulee erittäin kaunis. Nyt mä lähden pelastaa ton Sepin, kun sitä suututtaa, kun se on narussa kiinni. Oliko Seppi vähän hurjaa? Sinut laitettiin kiinni siksi aikaa, kun venettä siirrettiin, kun sieltä meinaa oikein pysyä veneessä. Kun se yrität lähteä sinne laiturille ja se ei ole kauhean kivaa. Niin, tiiät. Sepi on melkoinen laivakoira, vaikka sit vähän jännittää, varsinkin tän isomman veneen kanssa, kun on niinku kova ääni. Mut pääasiassa oikein hieno laivakoira. Aika hieno keli. On niinku oikeesti ihan törkeen hieno keli. Niinku pientä keikutusta, mutta tällainen niinku mukava keikutus. Ei tarvi hyppiä, mutta vähän elää. Niin on kyllä. Ja toi taivas kaikki. Oi vitsi.